Täällä sitä ollaan taas syksy 2012. Lapin yliopilasteatterin vähän matalampia mäntyjä, niin ollaan aika pohjoisessa. Tänään liput 12 ja 8 euroa. Hertta, lähdetäänkö metille? Tänään ja huomenna Frisbee. Kyllä on täpinöissä. Rollo Open. Siellä on muun muassa Siihen me parkkeeraan. On kisoja kaiken ikäisiä. Siellä Hertta viipottaa. Hyvin se hakkee. Törmäsimme tuossa heti 200 metrin jälkeen parin koppeloon, mutta näki minutkin, niin meni sitten kauas. Tuosta se lähti vasemmalle. Siellä haukku kuuluu. 211 metriä. Lähdetäänpä katsomaan. Hyvin vastatuuleen pääsee meni. Jännäkö pääsis syksyn ensimmäistä mettoa kokeilla. Hyvin haukkuu vaikka 180 metriä, niin tuntuu, ettei kuule kunnolla, kun tuulinen keli. Ei pysynyt haukussa. Se oli tuossa kohtaa, missä Hertta nyt on. Niin lähti tuonne oikealle semmoista lentoa. Ja tuli takaisin siihen samalle puulle. Toivottavasti että siinä on kaksi. Toinen jäi parkkiin. Ei ollut kuin yksi, kun ei ihan haukku kuulu. Hyvää Hertta. Käydäänpä välillä toisella puolella. Se hyvin hakkee. Onko täälläkin käynyt mettäkone tänä vuonna? Voi hyvän aika, on se kyllä kaukana käynyt. Enpä tiedä, että täällä saakka. No, nämä kaikki ne joskus menee vielä sileäksi, mutta pitää yrittää nauttia vielä. Näissä on jonkunlaisetkaan mahdollisuus mettästä. Täällä on 10 vuoden aikana, mitä minäkin olen pyörinyt, niin on muuten lyöty hehtaaritolkulla mettää nurin. Tässä on kuitenkin jätetty jonkun verran tätä siemenpuutetta. Tehnyt aivan, mutta kyllä ne on karua jälkeen. Perinteinen tilanne tästä jänkän yli ja koira mennä rauhassa edellä, niin täältä metsästä löytyy sitten varma metto. Sitä 72 metriä vielä. Hyvin haukkuu. Porojen tekemiä polkuja. Kyllä paha tuulinen ilma. En tiedä jaksaako pitää puussa. Tuolla jossakin Hertta haukkuu. Sitä 9 metriä. Tuolla näkyy koira. Kyllä vähän syke nousee, sillä voi mitään. Sieltä se löytyy, mutta
pikkusen pitää mennä lähemmäksi. Risuja eessä. No niin, syksyn 12 ensimmäinen metto. En kuuli kyllä haukusta tasan tarkkaan, että nyt on metto ja hieno metto. Hyvä hertta. Siinä se oli jotenkin tosi ilkeästi. Läjässä sinä siellä. Tutustutaan. Hyvä hertta. Hyvä hertta. Hienosti. Joo. Hyvä tyttö ja iso homenokka on. Onko? Hyvä. Hyvä tyttö. Noin se pitää. Noin se pitää mettata. Hyvä. Tosi hienosti. Hyvä. Hienosti, hyvä. Katsoppako tämmönen iso rötky. Tämmönen möykky. Vähän ylittuu, ylös tuli tuo. No niin. Nähdään koko show. Hyvä. Siinä se oli. Hienosti. Hyvä hertta. Hyvä tyttö, hyvä, hienosti. Sen kyllä kuuli, että metto on. Ota. Ota se on täältä. Tuossa. Siitä nuolesken on hyvä. On hyvä. Ja tuolta tulee herkkupala. Maksaa. Joo. Täällä on vielä sydän. Se on ihan lämmin sydän. Hyvä tyttö. Näin komea meto. Ei tämä nyt niin iso ole, mutta perus iso varmasti. Nyt lähdemme kahvinkeittoon. Just ajattelin hertta vielä tuossa aikaisemmin, että olemme kahvinkeittoon. No niin, siellä haukut vetuu sieltä.